Hei, mä olen Kristiina Kaihari opetushallituksesta ja mun työhöni kuuluu historia- ja yhteiskuntaopin oppiaineet ja myöskin talouskasvatukseen liittyvät kysymykset. Ja olen taustaltani historia- ja yhteiskuntaopinopettaja ja olen kauan opettanut yläasteella lukiossa nuoria, myöskin talouskasvatusta ja taloustietoa. Ja 2 lapsen äitinä tietysti olen omakohtaisesti ollut ohjaamassa lapsia myöskin oman talouden hallinnan asioihin aikoinaan. Lähtökohtaisestihan vanhemmilla on tietenkin hyvin suuri vastuu lasten talous- ja kuluttajakasvatuksesta, niin kuin kaikista muistakin peruskansalaisena kasvamisen taitojen opettamisesta. Se, minkälaiset arvot, asenteet ja toimintamallit kotona saadaan, niin tähän siirtyy suoraan sitten lapsen ja nuoren omaan toimintaan. Jos rahaa käytetään ja kulutetaan surutta, niin lapsi saa myöskin sellaisen mallin omaan elämäänsä ja omaan toimintaansa. Koululla on todella tärkeä rooli vanhempien tukemisessa ja talouskasvatus tulee aloittaa yhä aikaisemmin. Itse on väännettävä nuorena, koska yhä nuoremmat lapset ovat kuluttajia ja käyttävät rahaa. Seinästä saa helposti rahaa ja klikaten on helppo ostaa. Hyvin nuorilla on kännykät ja netissä surfataan ja yhä enemmän markkinointi kohdistuu nuoriin ja ostaminen on helppoa. Siksi on erittäin tärkeää keskustella myös kouluissa, lähteä tässä talouskasvatuksessa lapsia ja alaluokilla lapsia ihan hyvin lähellä olevista arkielämän tilanteista, joita he kohtaavat päivittäin. Yhteistyö pankkien, muiden talouden toimijoiden, kuluttajaviranomaisten, eri järjestöjen ja organisaatioiden kanssa on viime vuosina todella paljon lisääntynyt. Tuotetaan yhdessä hyvää pedagogista aineistoa. Verkossa on paljon hyvin käyttökelpoisia pedagogisia materiaaleja koulujen opetuksen tueksi. Yhteistyössä järjestämme myöskin opettajille täydennyskoulutuksia, että opettajat voivat päivittää taloustietoja ja osaamistaan ja sitä kautta myöskin viedä koulussa lapsille ja nuorille viimeisintä tietoa. Tämän päivän yhteiskunnassa on yhä tärkeämpää, että koko kylä kasvattaa ja on yhä tärkeämpää myöskin se, että nuoret itse ovat kriittisiä kuluttajia ja pystyvät itse ottamaan niin sanotusti homman haltuun, eli itse kantavat vastuuta ja tekevät järkeviä ratkaisuja myöskin tässä omassa taloudessa ja rahan käytössä. Eli sanoisin kaikille nuorille, että ottakaa oma talous haltuun.